ja sitten 103 kiintiöpakolaisten vastaanottaminen sekä maahanmuuttotyön kehittäminen Varkaudessa. Tältä osin olen pyytänyt tänne meidän virkapuolta myöskin käymään tähän liittyviä asioita läpi, ja miten te olette sopinut. Lähinnä oli toivomus myöskin tästä nyt tapahtuneen kotouttamistyön havainnoista ja sitten tästä esityksestä myös taloudellinen kuvaus, että tämä ja Ritta Lintola, hyvä, niin aloittaa, ole hyvä. Hyvää iltapäivää minun puolestani. Kiintiöpakolaisten vastaanotosta minä pidän tästä lyhyen esityksen. Sitten meillä on Kristiina Quintus täällä paikalla, joka voi kertoa tarkemmin myös käytännön työstä, ja sitten jos teillä on jotain kysyttävää tai haluatte kuulla siitä vuoden 2016 vastaanotosta. Itse en sillä ajanhetkellä ollut paikalla, kun tuolta perheet tulivat silloin joulukuussa 16, niin Kristiina osaa kertoa sitten niistä asioista, joista teillä on mielessä asioita. Eli 2016 meille tänne tuli kaupunkiin 5 syyrialaista perhettä. Silloin valtuuston päätöksellä näin oli, sitä vastaanotosta päätettiin, ja perheessä oli vastaanottohetkellä 28 henkilöä, ja silloin joulukuun alussa he todella tulivat. Taidettiin päättää asiasta täällä valtuustossa keväällä alkukesästä, ja sitä syksyä sitten oli sitä valmisteluaikaa sille vastaanotolle. 5 perheestä tällä hetkellä Varkaudessa asuu perheitä 3, ja nämä perheet viihtyvät kyllä ihan hyvin Varkaudessa. He ovat oppineet suomen kieltä, heidän kanssaan arjen asioista pystytään suomen kielellä asioimaan, ja tulkkia tarvitaan yhä harvemmin. Lähinnä virallisissa asioissa edelleen toki, mutta että sillä lailla kielen oppiminen on hyvin edennyt. Varkaudesta pois muuttaneilla perheillä, niin heillä on ollut perusteltuja syitä muutolleen. Ei sinänsä, että olisi tämä meidän kotouttaminen täällä epäonnistunut, mutta heillä on ollut omaan arkeen, omiin verkostoihin liittyviä syitä, joita tässä kohti tietysti puhutaan 5 perheestä, niin on ihan haastavaa kovin tarkasti avata. Mutta niin kuin totesin, niin Varkaudessa näillä perheillä, jotka täällä ovat ja ovat täältä lähtivät muuallekin, niin kyllä he kokivat, että täällä oli ihan hyvä tulla. Ja varkautelaiset on ottaneet ihan hyvin nämä perheet vastaan, mitään suurempaa pulmaa ei ole siellä käytännön elämässä ilmennyt niin kuin nyt näiden vuosien aikana. Perheiden vanhemmat ovat opiskelemassa työllistymistä tukevissa palveluissa ja lapset päivähoidossa ja koulussa. No, kotouttamistyötä mehän lähdettiin tekemään Leppävirran kunnan kanssa yhdessä. Ja silloin kun suunniteltiin tämä vastaanotto silloin vuonna 2016. Se vastaanottotyö tehtiin käytännössä yhdessä, eli Leppävirralle ja Varkautta tuli yhtä aikaa nämä perheet. Ja sillä lailla ihan käytännön tasolle viety yhteistyö, että Leppävirran ohjaaja, kotouttamisohjaaja on Varkauden kaupungin työntekijä, ja Leppävirta ostaa meiltä tämän työntekijän palvelun. Käytännössä päädyttiin tällaiseen ratkaisuun, kun puhutaan aika pienestä työntekijäporukasta ja sillä lailla asiantuntijatehtävistä, niin tämä on niin kuin tietysti työntekijöidenkin kannalta sillä lailla hyvä järjestely, ja tietysti tämän kotouttamistyön edistämiseksi on nähty tämän näin tarkoituksenmukaiseksi. Meillä on ollut täällä 2 määräaikaista kotouttamisohjaajan tehtävää. Tällä hetkellä niistä on täytettynä 1. Ja kun tämä kotouttaminen ja kotoutuminen on täällä edennyt, niin kun toinen näistä meidän ohjaajista keväällä lähti toisaalle työtehtäviin, niin todettiin, että pärjätään tässä kohti 1, ja nyt sitten katsotaan, miten nämä päätökset etenevät, tarvitaanko täyttää se toinenkin tehtävä. No, TE-toimiston järjestämä kotoutumiskoulutus järjestettiin Varkaudessa silloin vuoden 2017 puolella, ja nämä Leppäviralle saapuneet perheet, aikuiset, osallistuvat tähän koulutukseen. Ja sitten meillä on ollut yhteistyössä 3. sektorin toimijoita, kuntalaisiakin, tässä kotouttamisen ja kotoutumisen edistämisessä ja palveluiden järjestämisessä.
No vastaanottotoiminnan kustannuksista, niin laskennallista korvausta, valtion korvaustahan me saadaan ohjauksesta ja neuvonnasta. Tuossa on vähän summia sanottu. Kiintiöpakolaisten osalta 4 vuoden ajan tätä laskennallista korvausta saadaan. Käytännössä sillä katetaan näitä meidän ohjaajien palkkauskustannuksia. Laskennallisten korvausten lisäksi sitten valtio korvaa toteutuneita kustannuksia puolivuosittain tulkkauksen ja sosiaali- ja terveydenhuollon erityiskulujen osalta ja toimeentulotuen osalta. Toimeentulotuesta tietysti suurimman osan tällä hetkellä hoitaa Kelaa, mutta toki kunnalla on sitten täydentävä toimeentulotuki, ehkäisevä toimeentulotuki käytössä. Näitä sosiaali- ja terveydenhuollon erityiskuluja, niin niitä enintään 10 vuoden ajan voidaan saada korvausta, sen laskennalliset korvaukset 4 vuoden ajan. Tällä seuraavalla dialla mulla on vähän näitä korvaussummia teille näyttää. Ne tulevat aika viiveellä meille, puolivuosittain niitä haetaan ja se mitä ollaan haettu, niin ne on meille korvattu. Ja näissä sisällä on ne laskennalliset korvaukset. Ja sitten kun näette, että tämä haettu summa on tällä lailla laskeva, niin se tietysti kertoo siitä, että tulkkauksen kulut vähenevät. Myös ne sosiaali- ja terveydenhuollon kulut, mitä on haettu, niin ovat vähenneet. Toki meiltä on tietysti vähentynyt myös näitä perheenjäseniä, joista laskennallista korvausta haetaan. Mutta että sillä lailla tämä korvaus, mitä me saadaan, niin on riittänyt kattamaan meidän palkkauskulut ja sitten tietysti ne kulut, mitä näistä erityiskustannuksista on haettu, niin on saatu. No sitten maahanmuuttajatyö Varkaudessa. Tämän pakolaisten vastaanottotyön ohella olemme lähteneet nyt sitä kehittämään tämmöistä yleisempääkin maahanmuuttajatyötä. Meillä ei sinänsä ole tätä ennen ollut omaa työntekijää, omaa henkilöä maahanmuuttajille. Ja toisaalta meillä kuitenkin kaupungissa on suhteellisen suuri maahanmuuttajaväestö. 2,5% kaupungin väestöstä on ulkomaalaistaustaisia. Jos prosentuaalisesti tarkastelee, niin se on ihan yhtä suuri kuin Kuopiossa ja suurempi kuin Iisalmissa. Ja nyt meille toukokuusta alkaen niin mennään kotouttamisohjaaja on sitten ryhtynyt tekemään tämmöistä maahanmuuttajatyötä myös muullekin väestölle kuin näille kiintiöpakolaisperheille. Ja työhaku, palveluiden hakeminen, asiointi on niitä asioita ollut, jotka käytännössä siellä on sitten ihmisiä puhuttanut ja joihin apua ja ohjausta on haettu. Ja tähän mennessä noin 40 muuta asiakasta on sitten näitä palveluita ohjausta hakenut. Eli näemme, että sille on tilausta ja tarvetta. Ja näemme, että sen edelleen kehittäminen tämän pakolaisten vastaanottotoiminnan rinnalla on tarpeellista, mutta myös mahdollista. No, sitten tämä pakolaisten vastaanotto nyt 2019. Suomen valtion kiintiö ensi vuonnakin on tuo 750 kiintiöpakolaista. Ja Pohjois-Savon ELY-keskuksen kautta kuntiin ohjataan 65 henkilöä. Sillä lailla valtakunnassa on sellainen tilanne tällä hetkellä, että vastaanottoon halukkaita kuntia on enemmän kuin kiintiöpakolaisia tai kiintiö on tällä hetkellä. Varmaan se muutaman vuoden takainen Suomeenkin suuntautunut pakolais- ja turvapaikanhakijavirta on sitten johtanut tähän, että kunnat ovat heränneet tähän maahanmuutto- ja pakolaistyöhön ihan eri tavalla. Kuopio, Iisalmi, Rautalampi ja nyt Leppävirta on tehnyt päätöksen joulukuun alussa vuoden 2019 vastaanotosta. Ovat siis varmoja vastaanottavia kuntia ensi vuonna ja nyt sitten tänään täällä puheessa tämä meidän tilanne. Meillä oli muutama viikko sitten Pohjois-Savon ELY-keskuksella palaveria tästä ensi vuoden kiintiöpakolaisten jaosta tässä Pohjois-Savon alueella. Ja siinä keskustelussa oli esillä, että tuosta 65 kiintiöpakolaisesta ensi vuonna Varkauteen olisi mahdollista ohjata 15, mikä tarkoittaisi käytännössä 2-3 perhettä. Samanlaista perhemäärästä puhutaan Leppävirralla, henkilömääränä siellä puhutaan 10 henkilöstä. Ja ajatus meillä on, että tämä maahanmuuttajatyön vakiinnuttaminen, mistä äsken puhuin, ja ylipäänsä tämä toimintamalli, mikä pakolaisten vastaanottoon me olemme nyt täällä luoneet, niin sen hyödyntämiseksi olisi tarkoituksenmukaista jatkaa tätä kiintiöpakolaisten vastaanottoa. Meillä on täällä vapaita asuntoja ja palveluita
yhteistyö on toiminut kolmannen sektorin ja seurakunnan ja kuntalaistenkin kanssa. Me ollaan saatu tämä prosessi alulle ja perheet ovat täällä viihtyneet. Niin ajattelemme, että tälle toiminnalle olisi täällä mahdollisuuksia ja meillä olisi kykyä ja sitä samalla sitä maahanmuuttajatyötä viedä sitten eteenpäin. Kristiina voi jatkaa tai jos tässä välissä on kysymyksiä, mutta tällaisia ajatuksia minulla tähän oli nyt mielessä. Kiitoksia hyvästä esityksestä ja otetaan tähän Kristiina Kvintukselle esitys perään. Niin kuvaus tästä käytännön työstä. Kilinän kanssa oikein hyvää iltapäivää kaikille. Arvoisat valtuutetut ja muut läsnäolijat. Ja täytyy sanoa nyt, että silloin joulukuussa 2016 tuli meille nämä ensimmäiset 5 perhettä ja kaikki tapahtui hyvin nopealla. Nopealla heille oli asunut valmiina. Meillä oli 2 pakolaisohjaajaa täällä Varkaudessa ja heidät saatiin hyvin sitten näihin meidän palveluprosesseihin mukaan, eli kotouttamiskoulutus alkoi ja lapsille sitten oma päivähoitoryhmä ja niin poispäin. Ja kaiken kaikkiaan Varkaudessa täytyy sanoa, että meillä on tämä yhteisö, koko kaupunki ottanut meidän perheet hyvin vastaan. Mitään sellaista ikävää ei ole kantautunut meidän korviin, eikä perheet ole sitä tuottaneet. Ja alussa oli paljon sellaista tulkin tarvetta ja sosiaaliohjauksen tarvetta ja sellaista saattamista eri palveluihin, mutta kyllä täytyy sanoa, että kyllä nämä meidän perheet on nyt entistä enemmän omaa toimisia, että esimerkiksi tulkkauksen tarve on todella vähentynyt näiden vuosien aikana. He ovat oppineet ihan semmoisen suomen arkikielen käytön kautta, että he pärjäävät sillä ihan hyvin ja tällä hetkellä on näistä meidän vanhemmista, niin yksi on jo niin kuin ammattiin valmistavassa koulutuksessa, että he ovat hirveän hyvin lähteneet eteenpäin. Ja sehän se olisi niin kuin meidän tarkoitus, että tämä kotouttaminen mahdollisimman hyvin onnistus, että he integroituisi tähän varkautelaiseen yhteiskuntaan ja kaupunkiin. Minä en oikein nyt muuta tiedä, onko mitään kysymyksiä tähän ihan käytännön työhön liittyen. No ehkä kun keskustelu tietysti on alkanut, niin jos kuuntelette keskustelun ja sitten keskustelun aikana tulleita asioita. Joo. Ehkä kuitenkin kun olet siinä, niin voisin heti kysyä erityisesti naisten kotouttamiseen liittyen, että onko tähän nyt yleisen ohjeistuksen mukaan erityisesti kiinnitetty huomiota. Ja näiden lasten osalta, niin onko löydetty tapa saada mahdollisimman nopeasti tavanomaisen koulun ynnä muun elämän piiriin? Että onko siinä jotain varkautalaista erikoisuutta vai mennään voi jakaavan mukaan? No, naisten tilanne on tiedostettu ja siihen on todella kiinnitetty huomiota. Ja jo tässä kun tämä kotouttaminen alkoi, niin näille meidän perheiden naisille kyllä tehtiin hyvin selväksi suomalainen lainsäädäntö ja naisten oikeudet täällä. Ja he olivat kovinkin otettuja siitä, että siellä tuli ihan semmoista vapautumisen tunteita heille. Ja lasten osalta täytyy sanoa, että lapset olivat ensin omana ryhmänä koulussa, mutta ovat integroituneet nyt ihan normaaliin kouluopetukseen. Mutta ei ole mitään ihan tämmöistä normaalia, ei mitään erityistä tällaista mallia, mutta ihan tätä normaalia. Hyvin on hoitunut asiat. Kiitoksia. Ja sitten mennään keskusteluun. Valtuutettu Grönlund. Kiitos puheenjohtaja. Maahanmuuttajatyö on ok ja toivommekin, että kaikki keskieurooppalaiset insinöörit ovat hyvinkin tervetulleet meille. Sitten kun puhutaan tästä pakolaisten osalta, niin olenpa sitä mieltä, että meidän omat lapset ja perheet on ensin huolettava ja halattava ennen kuin tänne otetaan pakolaisia. Näille pakolaisille joudutaan tästä meidän samasta tarjonnasta järjestämään ne palvelut ja nehän on silloin totta kai pois siitä meidän kantaväestön palvelusta, koska eihän sitä henkilömäärää, kukaan tänne ei tule yhtään ylimääräistä psykologia tai jotain terveydenhoitajaa hoitamaan heidän asioitaan, vaan se on sitten tosiaan pois tuosta meidän
meidän tarjonnasta. Ja tätenpä minä sanonkin näin, että perussuomalaiset esittävät, tai itse asiassa Tiina Grönlund tässä nyt esittää, ei tehdä jatkosopimusta pakolaisten vastaanotosta ELY-keskuksen kanssa. Kiitos, jatketaan keskustelua, mutta puheenjohtaja vetoaa siihen, että kahvihoukutuksesta huolimatta maltettaisiin odottaa yhteistä kahviaikaa. Huolimatta trafiikista. No niin, ja valtuutettu Tanninen. Puheenjohtaja, tiedustelee siihen kaupunginjohtajalle tuossa, kun on laitettu pykälän noin, että valtuusto päättää kunakin kunnan erikseen otettavista pakolaista ja tämä ELY-keskuksen kanssa solmittavan sopimuksen, niin miksi? Mitä tämä tulisi tämä sopimus pitämään sisällä ja miksi tämmöinen sopimus täytyy laatia? Koska tässähän on vaan, että tämmöinen sopimus tehdään, kun ei ole etukäteen vielä tietoa, mitä se tulisi sisältämään, niin voisitko ystävällisesti vaan avata minulle ennen kuin ilmoitan, kannatanko vai enkö kannata, niin Grönlundin esitystä, että missä on kyse näissä suunnitelmissa. Niin, menee uuden puheenvuoron varaan kaupunginjohtaja. Joo, arvoisa puheenjohtaja. Täällähän lukee täällä esityksessä, että valtuusto tekee tämän pakolaisten, kiintiöpakolaisten vastaanottamispäätöksen aina kunakin vuonna erikseen. Tässä meillä ehkä silloin, kun tätä asiaa valmisteltiin, niin oli lähtökohta se, että kaupunginvaltuusto valtuustaisi kaupunginhallituksen näitä päätöksiä sitten tekemään ilman valtuuston erillistä päätöstä, mutta nyt tähän on muutettu, tuossa on tummalla merkitty, että valtuusto tekee sitten joka vuosi erikseen tämän päätöksen. Ja sitten pitää tietenkin tehdä sopimusta tämän ELY-keskuksen kanssa tästä vastaanotosta. Valtuutettu Pulliainen. Näin tuosta sopimuksesta, että olenkohan mä ymmärtänyt sen oikein, mutta muistelen, että silloin puhuttiin, että ELYn kanssa täytyy olla sopimus voimassa sen takia, että sitten saadaan valtiolta niitä korvauksia. Että jos se sopimus ei ole voimassa, niin valtion korvaukset ei tule näin. Otetaan vielä lopuksi virkamiesten vastaus ja valtuutettu Tanne. Niin, arvoisa puheenjohtaja, onko juuri näin, että tämmöinen ELY-keskussopimus täytyy olla luotu, jotta saamme näitä valtionapukorvauksia sitten myöhemmin? Onko näin? Tehdään nyt niin, että jos Riitta ystävällisesti tulisi tänne ihan eteen ja kävisi vielä tämän sopimusteknisen puolen. Tässähän on olennaista se, että kyseessä on nimenomaan kiintiöpakolaiset, ei niin sanotusti perustellut tai perusteettuvat turvapaikanhakijajärjestelmät, vaan nimenomaan syyrialaisten kiintiöpakolaisten hallittu otto olevan. Kiitos. Nimenomaan tässä on puhe nyt sopimuskuntaa osoittamisesta ja kotoutumisen edistämisestä, ja tämän sopimuksen lähtökohta ja tausta, minkä takia sopimus pitää olla, on juuri se, että kun meillä on tämä sopimus ja kun meillä on voimassa oleva kotoutumisohjelma, kun nämä kaksi edellytystä täyttyvät, niin me voimme hakea ja saada näitä valtion korvauksia. Ja sopimukseen on tarkoituksenmukaista kirjata myös se, että paitsi että vastaanotamme näitä kiintiöpakolaisia, niin mikäli tänne kuntaan muuttaa omatoimisesti oleskeluluvan saaneita turvapaikanhakijoita tai itsenäisesti toista kunnasta muuttavia kiintiöpakolaisia, niin olemme oikeutettuja hakemaan korvaukset myös heistä. Ja korvausten saaminen edellyttää tämän sopimuksen tekemistä. Ja tuosta lyhyesti totean vielä näistä palveluiden järjestämisestä, että se on tietenkin aivan totta niin, että vaikka meillä on kotouttamisohjaaja ja ohjaajat, jotka tästä kotouttamisesta ja kotoutumisesta vastaavat, niin palveluthan järjestetään meidän peruspalveluissa näille kiintiöpakolaisille, niin kuin kaikille muillekin kuntalaisille ja kuntaan muuttaville henkilöille. Eli sillä lailla erillistä palvelujärjestelmäähän meillä ei heille ole. Kiitos. Tässä voisin todeta, että siis on kirjattu jo muinoin valtuutettu Ikonen, varapuheenjohtaja Semi ja nyt sitten valtuutettu Tuominen, Alanen, niin aiemmin jo valtuustossa sunnuntaina läsnä olleet. Kaikki on
Sitten keskustelu jatkuu ja valtuutettu Sarakin. Joo, kiitos arvon puheenjohtaja. Omasta puolesta vaan haluaisin tuohon äskeiseen vielä muistuttaa kaikkia, että jos meille muuttaa 3 perhettä ihan vaikka mistä tahansa muualta päin Suomea ja sieltä tulee 10 lasta, niin ei se silti meille lisätä mitään palveluja. Niiden takia varmasti otetaan ne perheet niin lämpimästi vastaan ja halataan ihan taustasta huolimatta. Että jos me ollaan lapsiystävällinen varkaus, niin me voidaan muistaa sitä myös tässä kohdassa. Että ollaan lapsiystävällinen varkaus yli kaikkien rajojen. Ja tässä tapauksessa vielä kaiken lisäksi saadaan siihen tukeen. Niin ei meille yhtään lasta liikaa tänne voi tulla. Kiitos. Kiitos ja valtuutettu Roosström, ole hyvä. Kiitoksia puheenjohtaja. Samoilla linjoilla kuin edellinen puhuja. Että musta oli hienoa kuulla, että nämä perheet, jotka tänne on tullut, niin on sopeutuneet hyvin ja ovat nyt niin kuin osa omaa tätä meidän kaupunkilaista porukkaa. He ovat varkautelaisia siinä, missä me kaikki muutkin. Ja erittäin tervetulleeksi toivotan myös ne seuraavat 3 perhettä, jotka tänne tulee. Mielellään Syyriasta otetaan tuota hätää kärsiviä lapsiperheitä tänne. Ennemminkin olisin huolissani siitä, että miksi nämä 2 perhettä on muuttunut pois, mutta se tulikin tuossa esitelmässä tai esityksessä jo selville, että heillä oli ollut ihan hyvät syyt, että se ei johtunut meistä, vaan heidän omista lähtökohdista, että mitä enemmän tänne saadaan lisää porukkaa, lapsiperheitä, niin sen enemmän tämä on lapsiperheille ystävällinen kaupunki. Kiitos puheenjohtaja. Muutan oman esitykseni sillä lailla, että esitän, ettei kiintiöpakolaisia oteta. Keskustelu päättyy. Keskustelun aikana on valtu Rönnut esittänyt, ettei kiintiöpakolaisia oteta. Tätä esitystä ei ole kannatettu. Yhteenveto keskustelusta hyväksytty. Näin ollen kaupunginvaltuusto hyväksyy kaupunginhallituksen asiaa koskevan esityksen.